Uusiutuvaa energiaa ja energiatehokkuutta edistävässä Lähienergialiitossa toteutetaan 10 kappaleen opetusvideoperhe alan uusimmista ratkaisuista. Animaation, haastatteluiden ja tarinankerronnan avulla teemme näyttävän kokonaisuuden, jota hyödynnetään esimerkiksi opetusvideoina, sosiaalisessa mediassa, verkkosivuilla ja uutiskirjeissä. Monet yritykset ympäri Suomea ovat jo lähteneet mukaan ja näin saaneet positiivista vaikutusta tuotteidensa ympärille. Nosta oma brändisi esille ja vaikuta Suomen tulevaisuuteen.